mua vaan mun ego. Kaduttaa ne sekoilut ja videot, mitä tuli tehtyä. Anna silti palaa täysiä, eikä tää voima voi koskaan ehtyä. Mä en enää pelleile, mä oon tosi sami. Sisti huomata, et jokainen kuuntelija on mun fani. Ja lääkkeenä egomania on taas ollut piikki ja sitä en häpeä lainkaan. Kyllä me hei pärjätään tää lainkaan. Pärjätään, kyllä me pärjätään. Sit kertsi! Tää on rappi, suomesta suomen kielellä. Tää on rappi, kaksisuuntaisella mielellä. Tää on rappi, suomesta suomen kielellä. Tää on rappi, kaksisuuntaisella mielellä. Tää on rappi, suomesta suomen kielellä. Tää on rappi, kaksisuuntaisella mielellä. Tää on rappi, suomesta suomen kielellä. Tää on rappi, kaksisuuntaisella mielellä. Lopetta vami, mut kärkeen sai puhuttuu muutama fani. Kaupungit vaihtu ja kreetit siinä samalla kahvilla. Ja iki omastumi on unelma paikalla, se on totta. Ja heitteri on jo pinnan alla niinku Estonia meren pohjassa. Se laiva vaan uppos, vaikka metsi oli lohjassa. Lääkärit on vaan lääkeyhtiöiden käpyreitä. Lääkebisnes on kusetusta, säälitskää jo heitä. Jokainen diagnoosi on tehty siksi, että lääkeet myyraha. Tehän sinä on sen syy. Mä nautin ja elän tätä täysiä aina. Tehdä niinku kingi eikä mua huone paina. Ei paina, jö. Tää on rappi suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaksisuuntaisella mielellä. Tää on rappi suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaksisuuntaisella mielellä. Tää on rappi suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaksisuuntaisella mielellä. Enjoy, hyvä yleisö. Mulla on ainakin tosi hyvä fiilis. Nostetaan en tullut silti uhoa, en suinkut uhoa. En edelleen jotain ja joukotani katamua. Lääkärikki sanoi mulle vaan, et anna palkkaamaan. Lopettaminen ei tuu vielä aikaa. Mä oon täällä ja luotan tähän taikaa, yeah. Tää on rappi. Tähän taikaa. Meillä on mulle vähän taikaa ilmassa, eiks ookin? Ja hyvää taikaa onkin. Sitä tulee lisää seuraava biisi muodostus. Täällä oli tässä tää kaksisuuntaisella. Mut sit vähän muutama sana vielä tähän väliin. Sieltä Mantella kävelee vielä Oulun katuja ja tulee kertoa teille lisää. Ja sen verran sanon, että tää biisin tausta on tehty Sipoossa. Musiikkivideo on kuvattu Oulussa ja tää keikka pidetään Kuopiosta. Näinkö vähän kaupungista toiseen hypitään ja vedetään. Se oli siinä se eka. Kiitos. Yes. Nice. Ja sitten mä haluan sanoa muutaman sanan huumeista. Eikö se olekin pelottava aihe? Heti nousee ja hiipii semmoinen pieni jännite tähän. Tämä biisin nimi on Jää tähän ja kertoo siitä, kun huumeiden käyttö loppuu ja voittaa itsensä. Sitten vähän volaa. Kiitos. Se näkyy miksei. Tuolla mä käyn tekemään. No niin, sit mennään. Tämä on tosi tarina. Kauhan iskominen vetää sua vaan syvemmälle, vedätään nyt selvänä. Etkä sä voi mitään tälle, tää on joku päätös ja pääni aion pitää. Jos vedät ittees rämmi, en voi sille mitään. Sä pelaat tän vigaa, jos vedät ittees rämmi. En mä enää ees nokita, ajauta tai juo kändiin. Otin jo ne isommat töverit, mitä oli mahdollista. Sano huumeiden, jos niin tarjotaan. Ei, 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 sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei, sano huumeiden, jos niin tarjotaan. Ei, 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 sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei, muita pitää sanoa. Sit mennään sillä voimalla tästä eteenpäin, lupaan. Kuiluja, leveleitä ja sirpaleita sekä katkoja ilman kamaa. Ei tiedossa illan jatkoja, vajaa luksella pilviä ja vauhtilla kiitoon taas. Jos meidät niin kato, että sulla pysyy jatmas. Sano huumeinen, jos niin tarjotaan. Ei, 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 sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei, sano huumeinen, jos niin tarjotaan. Ei, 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 sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja joka kerta ei, ja se voitetaan aina. Ei pysy maassa, elät kokonaan lennossa ja omassa tai maassa. Tuliko flippi-krippi, menit päähän, tää on vasta eka kippi, eikö tänne vieläkään jäähän. Olevani
hirvi, kumpaakaan termusta. Noin. Ja kerta vielä. Sama puumeille, jos niitä tarjotaan. Ei, sinne ei sua eikä sun mieltä paina. Näille tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei. Sano puumeille, jos niitä tarjotaan. Ei, sinne ei sua eikä sun mieltä paina. Näille tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei. Pinnalle ja herää tähän pärinään. Anna elävän polun potkia ja kerää itse tähän pärinään. Mä oon. Jo tasolla enkä haluu sun kamaa. Älä tarjoa mulle mitään, koska haluu tarjoa siihen jamaa. Älä tarjoa mitään, koska haluu siihen jamaa enää, niin piti sanoa. Sano huumeille, jos niin tarjotaan. Ei, sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei. Sano huumeille, jos niin tarjotaan. Ei, sitten ei. Paina sun mieltä enää, kun sä sanot sen, nauttikaa. Ja aina ei. Sano huumeille, jos niin tarjotaan. Ei, sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran koitetaan. Ja aina ei. Jos niin tarjotaan. Ei, sitten ei sua eikä sun mieltä paina. Näin me tää voitetaan ja mieli pysyy, kun vielä kerran. Sitten mä kerron tästä yhden jutun. Tässä on mukana Irti Huumeista ry, sosiaali- ja terveysministeriö ja muistaakseni joku muukin taho. YAD on myös mukana. Tässä tsempataan nimenomaan siihen elämään, missä ei vedetä kamaa. Mullakin on menneisyys, mutta niistä on selvitty. Että oli iso voitto, kun tää saatiin tehtyä. Ja mä näytän tossa vielä. Täällä on 16 000 katselukertaa tällä hetkellä tossa KO-videossa. Että tossa näkyy se nyt se hyppäsi, kun 5 vuotta sitten tehtiin, niin saatiin aika komeet luvut tauluun. Sitten tulee haastava biisi. Mennään toiseen aiheeseen.